ut på ett... När man har haft en riktigt bra konsert eller så är man ju liksom hög på endorfiner. Och det är den bästa känslan. Musiken för mig är ett sätt att uttrycka sig. Att få vara kreativ, att få skapa. Det är mer än bara en konstform. På något sätt så talar det till det innersta i människan. Muutin Ruotsista Vaasaan vuonna 1991 ja ensimmäinen kohtaaminen Erkin kanssa oli luultavasti Vaasan oopperan yhteydessä. Erkki oli oopperan kuorossa sekä toimi myöskin oopperan solistina ja johdin ensimmäisenä vuosina Vaasan oopperat. Ja se oli luultavasti ensimmäinen tapaaminen Erkistä ja sen jälkeen ihan alkuvaiheessa tuli puhetta siitä, että tänne on perustettavissa tämmöinen kuorofestivaali ja pyysi tulemaan mukaan taiteelliseksi johtajaksi ja se oli tosissaan kiinnostava pesti siihen ilman muuta sitten läksin mukaan heti alussa. Erkki oli näitä avainhenkilöitä siinä alkuaikoina tekemään tätä kuorofestivaalia. Oikeastaan voi sanoa, että alusta lähtien tämä on ollut hyvin pitkälle Erkki Mendelinin kuorofestivaali. Kuorofestivaalien yhtenä alkusyynä oli se, että helatorstain pyhä muutettiin arkipyhäksi. Eli saatiin tämmöinen 5 päivän värisuora siihen. Ja se ajankohta oli myöskin hyvä siinä mielessä, että kuorot olivat tehneet jo kevätkonserttinsa. Eli kaikki olivat toisin sanoen harjoitelleet jo talvella oman ohjelmistonsa. Tätä kuorofestivaalia varten ei tarvinnut oikeastaan tehdä sitten mitään tällaista työtä. Tänne saatiin ihan alusta saakka jo tällaisia kansainvälisiä tähtiesiintyjiä, jotka oli tavallaan myöskin tämmöinen koulutuksellinen tarkoitus, koska siinä kuorot kuulivat, että missä mennään ja minkälaista musiikkia maailmalla milloinkin harrastetaan. Koko tämä voi sanoa, että Pohjanmaan alue toimi meidän niin kuin tällaisena konserttipaikkana. Että nämä konserttien määrä, sehän ei tietenkään sovi tänne kaupunkiin 100 konserttia 5 päivässä, mutta me täytettiin oikeastaan musiikilla silloin koko tämä maakunta. No siinä oli siis, se oli käsittämätöntä, että Erkki yksi ihminen pystyi tekemään. Siis kaikki nämä lähes 100 tilaisuuteen, kaikki piti järjestää. Että mikään ei tule itsestään. Se oli aivan uskomaton työ, mitä Erkki teki. Mutta muistan tällaisia se kuorofestivaalin nämä 5 yötä Erkki tuskin nukkui. Mä muistan sen, että se oli sellainen tunti pari ja aamulla usein tuli jo 6-7 tänne järjestelemään, koska ensimmäiset tilaisuudet alkoi jo sitten 8-9. Mun mielestä Vaasan kuorofestivaali on erittäin lämmin tunnelmainen ja monipuolinen festivaali. Ja se koko se tunnelma, joka tässä kaupungissa vallitsee sen festivaalin aikana, kuinka täällä kuuluu laulua ihan joka paikassa ja kuoroja on kaikilta mahdollisilta eri tasoilta, ihan niistä pienistä eläkeläisten harrastajaryhmistä näihin meidän suuriin ammattilaiskuoroihin. Ja kaikki mahdollinen siltä väliltä, niin se on tämän festivaalin hienous. Tämä festivaalihan on niitä harvoja festivaaleja, jossa ei ole kilpailuja. Ja silloin myöskin se vaikuttaa hyvin paljon sen festivaalin henkeen, koska tämmöinen yhtenäisyys ja kuorojen keskenään oleminen, niin se on hyvin oleellista täällä festivaalilla, jos sen takia, että ei ole mitään kilpailua. Musiikissa on tapahtunut sikälikin muutoksia, että on saatu kuulla aivan erityylistä musiikkia. Yhtenä esimerkkinä jenkkipoikien tänne tuoma barbershop-laulanta. Sehän on lähtenyt siitä, että herrat odottavat parturissa vuoroaan siellä Amerikan maalla. Ja jos aika tuli pitkäksi, heitä oli paljon, niin pantiin kvartetti pystyyn ja sitten ruvettiin laulaa ja se sopi myöskin parturille. Mun mielestä yksi tärkeimpiä kuorofestivaalin tehtäviä on viedä se musiikki sinne ihmisten saataville ja ihmisten luo ja viedä se nimenomaan ehkä niihin paikkoihin, missä sitä kuoromusiikkia ei niin paljon kuule tai missä, ettei se kuoromusiikki jää konserttisalien musiikiksi, vaan että se kuuluu myös tuolla ravintoloissa ja terasseilla ja kahviloissa ja mitä kummallisimmissa paikoissa. Vasa Körfestival är ju ganska unik i sitt slag. Det finns inte andra liknande forum för körer både från Finland och från andra länder att få träffas just här i Finland. Så jag skulle nog säga att Vasa Körfestival har betytt och betyder fortfarande jättemycket för körsången som helhet i Finland idag. Vi har ju förstås
ett körmönstringsevenemang i Tammerfors, men det här ganska kravlösa som finns i Vasa, där man samtidigt får ta del av toppkörer, det är otroligt inspirerande. Festivaalin kannalta tietysti just kun mä tulin taiteelliseksi johtajaksi, niin tietysti se kaikkein paljon puhuma korona siellä sitten perui meiltä oikeastaan ne 2 ensimmäistä festivaalia. Että siellähän paljon suunniteltiin ja sitten jouduttiin loppujen lopuksi perumaan asioita. Että se tietysti oli iso haaste. Sitten erilaisia suunnitelmia ehdittiin tehdä aina ennen kuin uudet rajoitukset tuli tietoon, niin sitten vihdoin kun vuonna 2022 päästiin festivaali järjestämään, niin se oli sitten oikeastaan yhdistelmä niitä peruuntuneita suunnitelmia ja ihan uusiakin suunnitelmia. Kyllä sekä kuoroista että osallistujista että yleisöstä kaikesta näki, että kyllä sitä oli odotettu pitkään ja hartaasti, että päästiin sitten vihdoinkin yhdessä kuulemaan livenä musiikkia. Ehkä Vaasan kuorofestivaalin sellaisena tämän päivän haasteena tietenkin on se tasapainoilu tämän niin kuin meidän ilmaisen ohjelman että sitten meidän maksullisen ohjelman tasapainon löytämisessä, että nyt ehkä myöskin sen saman koronan jälkimainingeissa niin ihmiset löytää todella hyvin noihin ilmaisiin konsertteihin, mutta vähän ehkä vielä hitaasti noihin maksullisiin konsertteihin. Että se on tietysti semmoinen, jonka kanssa aina kaikki tapahtumat painii. Efter pandemin var det nästan som en befrielse att få komma samman igen och sjunga. Det var säkert inte bara körsången som mådde bra av det, utan uttryckligen vi människor. Om jag inte sjunger i kör så upplever jag nog att jag mår sämre. Det är nog en tydlig sån här välmående faktor i mitt liv att få sjunga i kör. Så att det är otroligt viktigt faktiskt för välmåendet. Och fast händerna går ner så hålls hållningen öppen och rak i ryggen. Och ni minns lite kolla efter en eventuell svank så att ni möjliggör en bra sångposition. Se on kyllä semmoinen elämän eliksiiri, jota ei mielellään jättäisi kyllä pois. Meillä on vanhimmat yli 90-vuotiaita siinä kuorossa, niin se kertonee kaiken siitä, mitä se musiikki ihmisiin vaikuttaa ja laulajiin. Utnyttja bet, bi, så att ni får en bra stämmanslutning. Här till härifrån, 1 och 2. Alltså jag har mött så mycket roliga människor och det har varit soaréer och det har varit konserter och det har varit nonstop och hela köret. Så jag tror nog människomötena har varit det allra roligaste. Det är säkert väldigt många saker som påverkar för olika personer, men kombinationen av att få vara delaktig i ett sammanhang och samtidigt få musicera och få uttrycka sina känslor inom musiken gör antagligen mycket gott för väldigt många. Yksi asia, joka on erityisesti jäänyt mieleen, meillä oli israelilainen lapsikuoro. Ja toukokuun alussa oli festivaali ja kävin hakemassa heitä tuolta lentoasemalta vastaan ja huomasin, että sieltä tulee tämmöisiä 7-12-vuotiaita lapsia, teepaita päällä ja shortsit jalassa. Ja ulkona satoi lunta ja oli 0 astetta. Ja siinä oli koko kuoron varustus. Ja meille tuli Erkin kanssa siinä iltana pikkusen kiire hakea jostakin sitten vähän lisää vaatetusta. Seuraavana päivänä heillä oli myöskin sitten ulkoilmakonsertti tuolla huvipuistossa, Vaasan huvipuistossa. Ja oli myöskin lumisade. Oli tullut monta senttiä lunta. Ja sen jälkeen tehtiin päätös, että yhtään ainutta ulkoilmakonserttia kuorofestivaalilla ei ainakaan meidän aikana tehdä, eikä tehty. Se oli viimeinen kerta. Kuitenkin yksi on yli muiden tämmöinen mielenpainuva hetki. Oli se, kun tuossa vieressä kauppakeskus Revellissä, se oli silloin vielä Revel Center, laulettiin nämä non-stop-esitykset, niin kuin edelleenkin tehdään, niin meillä oli silloin vieraita Japanista. Yokohaman yliopiston kuoro oli täällä ja he esittivät oman vuoronsa lopuksi Finlandian puhtaalla suomen kielellä.
Ja siellä oli varmaan 500 henkeä. Ja siellä ei ollut takuulla yhtään kuivaa silmäpari, eikä kuorossakaan. Kaikki olivat niin liikuttuneita, että sen minä muistan aina. Meillä Suomessa kuoromusiikin historia on pitkä ja tietenkin harrastuksen aktiivisuus monesti vähän aaltoilee vuodesta toiseen, niin mun mielestä on tärkeää myös, että kuorofestivaali pitää sen kuoromusiikin näkyvillä ja ihmisten saavutettavissa, jotta myöskin uudet harrastajat löytää sitten tänne harrastuksen pariin tiensä. Rohkenen ajatella, että vokaalimusiikin tulevaisuudesta, että se tulee pysymään vielä seuraavatkin vähintään 100 vuotta ja pidempään, koska kun ajatellaan kuinka vanhaa taidetta se on, niin aina löytyy sille ostajia, sanotaan näin, yleisöä ja konserteissa kävijöitä. Että mulla ei ole pienintäkään epäilystä siitä, että se ei eläisi vielä satoja vuosia. Om jag skulle få önska så skulle jag önska att så många människor som möjligt skulle få ta del av körmusiken då när den är som allra bäst, då när den ger gemenskap och den ger musikaliska impulser och den ger inspiration och kraft och styrka åt varje individ som får vara del av ett sånt kollektiv. Jag tror att det på riktigt är bra för människan att få vara del av någonting som är större än en själv.